Niin sieltä tuli eka. Laszlo 65 on tällä kertaa eka. No niin. Sieltä sitä rupeaa pikkuhiljaa pukkailemaan menemään. Hyvä idito. Mitä? Hyvää iltaa, hyvää iltaa. No mä en tiedä, että viitsinkö mä vielä ilmoittaa näitä uutisia, kun on noin vähän katsojia vasta, että... Tai eihän mä periaatteessa edes kerro niitä varsinaisia uutisia, kun mä vaan annan vihjeitä. Uutisia on tulossa parisuhteen rintamalta. Semmoisia uutisia on, että parisuhteen rintamalla jotain tapahtuu. No mistä arvasit heti? Ei olla menty vielä kihloihin, että. No iltaa, iltaa. Niin. No mä oon tällä hetkellä erittäin onnellinen, kun rupeaa tapahtumaan pikkuhiljaa jotain tällä parisuhteen rintamalla. Että... Ei. Ei, vaan mä oon itse tehnyt aloitteen, että... No huomenna käydään kultasepän liikkeessä. Ei tuu kirkkohäitä kyllä. No joo, mä oon kosinut, mutta kiitoksia, kiitoksia. Niin. Minna, kuka on Minna? En minä tiedä. Vaikka mä ehdotin tätä toista vaihtoehtoa jo kyllä, mutta se ei sopinut, niin mennään tällä karvalakki hommalla ensin. Että.
No niin, siitä se lähtee käyntiin, kun korkkasit heti Valdemar-pullon. Jaaha. No se on ainakin semmoinen todennäköinen vaihtoehto, että ainakaan se ei ole toi Las Vegas. Että se olisi liian tota noin niin, se olisi liian hintavaa touhua se, että toi laiva kuulostaisi paremmalta. Ei voi märällä puolellakaan viettää häitä, kun siellä on naiset ja miehet on eri huoneissa. Enkä mä nyt tiedä, että olisiko se niin kauhean romanttistakaan mennä asumispäivystyksen märällä puolella naimisiin, että se ei välttämättä olisi kauhean romanttista. Niin. Viron laivalla ikkunallisessa hytissä. Tai peilillisessä. Peilillisessä hytissä, niin kuin viimeksi oli, vaikka piti olla ikkunallinen. Ei ole tuomassa kännissä, eikä ollut. No, täällä on tämmöisiä uutisia liittyen tuohon parisuhteeseen, niin semmoisia uutisia. Ei oo, ei oo. Parisuhdeuutisia, julkishäät, että tulee seiskapäivälehteen. Sen voi saadakin melkein. Mulla on se tuttu toimittaja siellä, joka on tehnyt ne mun pari juttua, niin sen voi saada seiskaan. Ei nyt ainakaan vielä, ei nyt ainakaan vielä semmoista, mutta. Joo.
En tiedä vielä, että otsikko on aika raflaava kyllä, mutta huomenna tapahtuu jotain parisuhden rintamalla, että huomenna tapahtuu jotain parisuhden rintamalla, jos ei tässä nyt riitaa tuu vielä tämän illan aikana, niin ei tuu, kun ne on niin positiivisia uutisia. Niin. Osaako kukaan sanoa mä en ole kultasepän liikkeessä käynyt pitkään aikaan, niin osaako kukaan sanoa arvioa tuommoiselle sormukselle, kultasormukselle, semmoiselle ihan perus. No ei kai siinä mitään kantasormusta osta, eikä kantasormuskaan maksa 500 euroa. Ei mitään upeista. Kultaa sen on. Muutama kympi. 50. Kiitos Anne. Kiitos kaikille onnittelijoille. Joo, joo. 50-100 sen maksaisi kultasormus. Niin, no katsotaan sitten, että mitä. Muutaman kympin. Okei. Miten niin morkkis? Mitä jos se onkin vain rakkautta? Miten jos onkin rakkautta? Voiko se olla mahdollista? Voisi olla mahdollista. Tänään mä sen vasta tajusin. Ai tänään vasta tajusin? Tai oon tajunnut aikaisemminkin, mutta tänään viimeistään mä sen tajusin. Ei kai se nyt noin kallis ole, 150. Ei, kyllä mä oon sen verran vanhanaikainen tyyppi, että kyllä se pitää kultaa olla.
mutta semmoisen päätöksen mä voisin nyt tehdä, että täytän ton virvokepullun. Ei ole mitään tuommoista, että muuten olisi tullut lähtö. Toi on ihan höpö juttua. Joo, rauhallista pikkulauantai-iltaa. En ole tosiaankaan painostanut. Tämä tuli mulle totaalisena yllätyksenä. 60 kultajousessa olisi. Joo. Ei painostanut. Ei painostanut Minttu meikäläistä ollenkaan, vaan mä itse tein aloitteen. Kiitos Juha Eem. Kyllä noi Taimaan reissut pysyy yhä niin kuin, ja noi Taimaan reissut pysyy, ettei se tuo siihen mitään minkäänlaista muutosta, että En tiedä vielä. Niin. Annika A. Siis tämä tuli ihan Tuomaksen aloitteesta tämä juttu. Ei ollut tosiaankaan mun aloitteesta. Ei tule ainakaan siinä semmoista muuttujaa siihen ei ainakaan tule, että ei olisi riittävästi rahaa. Että. Jäämättä. Tosielämän kauniit ja rohkeat. Juontajalla mielipide Pave Maijasesta. Mun mielestä Pave Maijanen oli
hyvä laulaja ja hyvä lauluntekijä. Annika A, haloo. Mä en ole jankannut kiiloista. En ole maininnut mitään kiiloihin menosta pitkään aikaan. Ja toiseksi Tuomas kysyi multa äsken, että mennäänkö naimisiin. Me puhuttiin ihan eri asioista. Ja yhtäkkiä Tuomas kysyi multa, että mennäänkö naimisiin. En ole mitään kiiloihin menosta jankannut tosiaan. Mitä sulla on mua vastaan, Annika A? Minä olen jotenkin vihaisen. Joo, sillähän se meni. Sillähän se meni. Meni niin kuin alun alkaen, että mä tässä vähän aikaa sitten kysäsin tältä morsiammelta, että mennäänkö naimisiin. Mutta kun Niin, sillä lailla se meni vaan. Niin. Sitten mä kysyin vielä, että kun mä kysyin, että mennäänkö naimisiin, niin kysyin vielä, että haluatko sä vaihtaa sukunimeä. Mutta ei siinäkään periaatteessa semmoista mitään ihmeellistä ole, kun meillä molemmilla on tämmöiset niin sanotusti tunnetut sukunimet, että ei oo. Ei ole perheen lisäystä, ei ole tulossa. Niin, käyt rinnallain, kun vaskikellot soi, kyllä.
Kyllä kuhisee, kyllä kuhisee. Kiitoksia, kiitoksia. Ei tietenkään, kun sehän on vasta lupaus, lupaus siitä, että menee naimisiin sitten joskus, mutta kiitos ajatusten lukija. En mä pysty vanhaa Iltaa, iltaa. En mä ole mikään mode. Kiitos MP81. Voisi laittaa tauolle tuon yhden. Minkä? Katjan tautinen hivipäys. Ei lähde, ei lähde kyllä semmoisia mitään. Ei me tunteisiin mikään sen kummemmin, että viideltä saunaan ja kuudelta putkaan. Terveisin Veksi Salmi.
Ei ollut vihainen, ei. Että sen takia oli helppo tulla tänne takaisin, kun ettei ruvettu haukkumaan, että kyllä päästän Tuomaksen Taimaaseen. Totta kai päästän. Mitähän mahtaa tarkoittaa toi platoninen? Vaikea sanoa. Tarkoittaa niin kuin ystävyyttä. Joo. Ei ole platoninen suhde. Kiitos, hei hei. Joo, joo. Kiitos, Jenni. Ai sanna silloin pää vai? No ei se oikeesti ole. Se on ollut vitsi, jos mä oon niin sanonut. En mä tiedä kuinka monta litraa menee päivässä. En ole koskaan laskenut. Ja uutisia parisuhde rintamalta, että ei mitään sen ihmeellisempää. Niin, semmoista. Kiitos, Jarski. Kihlakeräys. Ei ole mitään keräystä kyllä. Kiitos Henkka. Kiitos kaikille. Niin. Ei, tässä tapauksessa ei tarvitse raitistua. Jos panasta hampaisin, saisin mä takaisin. Se on Junnu Vainio.
Jos panastahan paissin, saisin mä takaisin. Niin, mutta tähän avioliittolupaukseen tämä morsian ei vielä ole suostunut, että mähän halusin tätä avioliittoa heti ensimmäisenä, mutta morsian ei ole vielä suostunut avioliittoon, niin pitää mennä kihloihin ensin. Kiitoksia, kiitoksia. Se on koeaika vasta, että mä oon aina ollut sitä mieltä, että mä en koskaan mene naimisiin. Kyllä on ollut mahdollisuuksia, että on mua kosittu, mutta mä en ole koskaan suostunut. En mä tiedä, en mä ole laskenut. Mutta ehkä mä Tuomaksen kanssa voisin jopa harkita sitä naimisiin menoa. Ai että kun kuulosti mukavalta. Niin, me ollaan asuttu yhdessä 3 kuukautta. Et siinä on se ehti oppii tuntemaan jo toisen aika hyvin. Ja me ollaan oltu yhdessä se 3 kuukautta sillä tyyliin 24/7, että morjesta, morjesta. Kiitoksia, kiitoksia. Kyllä tässä virkeänä on suurin piirtein. Päivää, päivää.
No niin, jos tämä tupeklipit pitää paikkansa, niin se on ihan hyvä juttu se. Sä oot kopioinut mun kanavalta tupeklipit, niin sä oot kopioinut mun tältä chattikanavalta näitä videoita ja tehnyt omis nimis jotain saatana klippejä, niin eikö pikkusen hävetä? Ennalla. En mä pilaa kihlajaistunnelmaa mitenkään. Totta kai mä pääsen Turvaksen Taimaahan. Se nyt on ihan selvä. Mun yksi lähiomainen kuuluu helluntai-seurakuntaan.
ei kauheasti kiinnosta. Tiedän siitä jotain, tai aika paljonkin. Moikka Max Boost. En välitäkään. Ne menee toisesta korvasta sisään, toisesta ulos. En mä usko, että mä sinne lähden. En usko. En ole raskaana. Totta kai tulee ikävä. Sehän nyt on selvä. En tarvii aborttia. Tarviiko sinun saada abortti vai? Abortti. No nyt tupeklipit, pistä se turpas kiinni, saatana. Arvaa kuinka paljon mua vituttaa toi saatana tuo koko tupeklipit. No voi se tuolla, tai panna se kokonaan pois. Niin mä teenkin. Tupeklippi on poissa, koska meikäläisen
meikäläisen lähetyksillä, mitä mä pidän lähetyksiä, ja niistä kopioidaan videomateriaalia, niin niillä ei tehdä mitään bisnestä. Kyllä mä siinä tapauksessa olenkin aggressiivinen, jos mä pidän tämmöisiä live-lähetyksiä YouTubessa ja sitten joku toinen kopioi niistä näistä lähetyksistä pätkiä ja tekee niistä videoita niin omalla nimellään, niin kyllä mä siinä vaiheessa olenkin aggressiivinen, kun se ei ole mun mielestä oikein. Semmoinen tyyppi saisi painua helvettiin. Se Annika A, se on mies. Joo. Annika A on mies. Sillä Mikke Staadillakin on niin monta nimeä, että tota. Mä kuulostan yhden. En hyväksy tietenkään, vaikka se äsken kirjoitti tuolla, että se paitojen painatus ei lopu, että. Niin.
Ei ole kaupareissua, ei tällä iltaa kyllä. Syönyt mitään tänne. En ole vielä. Pitäisi syödä. Kyllä, kyllä. Sitten kun lähetys loppuu. Älä hymyile siihen tuohon tyyliin ollen. En mä hymyile. Ei mä hymyile yhtään. Pitäisi syödä. En ole vielä syönyt. Mutta nyt on kuitenkin aika mukavasti noita katselijoita tässä lähetyksessä, että joo, oli. Oli ja se oli hyvä, ettei haukkumista tullut. Ja että Annikalla menee tunteisiin. Jaa, jaa. Kiitos, kiitos. Viikon päästä on ollut sormet nyt sormessa. Niin. Kiitos, Jonna Bonno. Mitä tämä Annika A on kirjoittanut sitten semmoista, että no se ainakin haukkuu aina. Ai se haukkuu sua. Se ei kovin usein ole täällä, mutta aina kun silloin on, niin se haukkuu. No ei se ole kiva tietenkään, että jotain haukutaan, että
Onhan Jaski tietää, että ei ole haukkunut. Ei ole Jaski. Enhän aina hauku, mutta ämmä mikä ämmä joo. Enhän aina hauku, ämmä mikä ämmä joo. No niin, sieltähän se tuli se totuus sitten, että sieltähän se totuus paljastui, että nyt mä rupean vähän snaijaan tota hommaa. Ei, tommonen se on. Musta tuntuu, että se on mies. Musta tuntuu, että se on ykkästää. Se on nälkä. Niin. Minkä takia mulla ei ole nälkä ollenkaan? Normaali. Ei se ole normaali, ettei ole nälkä, jos ei ole koko päivänä syö. Niin. Johtuu siitä, kun sä juot sitä niin makeena tota litkua, niin laitat liian paljon tota... Ei, se liittyy se, ettei ole nälkä, niin se liittyy tuohon alkoholismiin. Ja. Ei juopoilla ole nälkä. Eks mä oon juopia? En mä tiedä. Koko chatti kahveelle. Totta kai. Koko chatti kahveelle.
Siitä on ihan 100 ihmistä. Mä paljon siellä on. 167. No kyllä, se on niin sen verran. Ei tarvi. En mä jaksa katsella noita vittuilijoita. Ne on niin mukavia ihmisiä. Mulla on semmoinen tota noin, niin ajatus tosta, että ajatus, että kun YouTubessa on ihmiset tämmöisillä nimimerkeillä, että nimenomaan tarvii, jos että pitää olla oikealla nimellä, mutta tämmöiset nimimerkkitubettajat, niin ne on aivan perseestä. Yrittää peittää se henkilöllisyytensä piiloutumalla nimimerkin taakse. Tuollakin asema pitkällä. Niin. Ei ketään kiinnostaa, jos mä olisin katsoa sillä mitään. No ei kai. Ai, että kun sä levitätkin tuon maksamakkanan tuohon, niin... Mä kuulun levittää. Ei ole. Minttu ei ole oikealla nimellä. Ei, kun Mintun YouTube-nimi on ASMR-kissanainen. Ja jos se sillä ei kiinnostaa, niin silloin on enemmän tilaajia, mitä mulla on. Että Minttu on tota noin niin suositumpi tubettaja, mitä mä oon. Mulla on vaan 2000. Ei paljon eroa. No sielläkin yli 2000. Niin on. Toi on vetävämpi nimimerkki toi, mikä hänellä on, niin kuin se oikea nimi. Niin.
Sitä mä kyllä ihmettelen tota nimimerkkiä, että minkä takia se on asumispäivystys Hervanta lääkäri. Mähän on sut tavannutkin ihan livenä, että on. Se on brändi. Nimenomaan. No kyllä sä tavallaan olit lääkärin oloinen, mutta mä oon tosi vähän tavannut näitä chattaajia niin kuin livenä, että en noista nimimerkeistä oikein saa mitään selkoa, että mutta mä annan arvoa ainakin tolle asumispäivystys Hervanta lääkäri, niin annan arvoa, kun mä oon tavannut hänet livenä, että on mä jonkun muunkin tavannut, mutta Ari Strömberg, joo, Ari Strömbergin mä oon tavannut livenä. Ari Rönnbergin, niin sen mä oon tavannut livenä kyllä, ja Uistelijan on tavannut livenä, ja minkä? Ripulipaskan, mutta sitä ei ole näkynyt, vaan se vaikka Ripulipaskan on tavannut, niin. Ja Kullervo on tietenkin on tavannut ja iltaa. Hetkonen, Sukarin luona olit yhden yön. Mä en muista kyllä, mutta Jari Aarniollakin on aika mielenkiintoisia kirjoituksia, että ai joo, mikä takia Jari Aarniossa vihaat mua näin paljon? Onks mä tehnyt sulle jotain pahaa? Sä toivot mun kuolemaa.
Minna Wurstin on tavannut jo. Ja Tontsan on tavannut totta kai. Tontsan on tavannut, kun mä oon tehnyt sille tatuoinnin, niin... Hetkonen. Tota mä en muista kyllä, hetkonen. Joo, Tontsa oli mukava tyyppi. Joo. Silloin mitä oltiin siellä Tontsan luona, niin Tontsa oli mukava tyyppi ja noissa pääsääntöisesti noissa niissä Tontsan lähetyksissäkin on ihan semmoinen hyvä meininki, paitsi siitä mä en tykkää siitä tappelun lähetyksestä, mutta kuitenkin ylipäänsä niissä on aika semmoinen rento meininki, että nyt te soittaa äiti. En vastaa. No mitä helvettiä. Ei ole vielä yö. Ei ole vielä. Ei ole vielä yö. Iltaa, Petri.
Ei ole. Ei ole air fryeria, ei ole. Tuossa tuli mieleen tuosta Raptorista, niin mitä, onko sillä jotain uutta kappaletta tullut nyt sitten pihalle, että vai mikä juttu toi Raptori-homma on oikein, että... Mitä toi on oikein? Onko se roskiksesta niitä tyhjiä posteja? Vai vai? Joo. Iltaa, sori. Rattijuoppo kappale, Raptori, onko se, niin se on uusi kappale vissiin sitten. Iltaa, iltaa. Mä muistan, kun silloin kun oli tää Raptori oli oikein niinku suosionsa huipulla ja niin mä kävin tuolla nuorisotiloilla Annalassa, niin siellä oli sen nuorisotilojen se päällikkö oli tämmöinen yksi tyyppi, niin se oli tämmöisessä sitten myöhemmin tämmöisessä yhtyeessä kuin Murkulat. Ja sekin oli jonkun aikaa aika suosittu, mutta ei se sitten mennyt niin pitkälle kuitenkaan kuin tämä Raptori, että... Kiva, jos tykkää, Sari. Mutta oikeastaanhan tämä on kyllä Tuomaksen live, että mä oon vaan tämmöinen taustalla huutelija tässä. Taustalaulaja. Niin. Nyt mä en oikein ymmärtänyt, Petri. No siellä joku kirjoitti, että laukaua on juomien juoma, niin sen nyt mä voin sanoa, että jos haluaa nuppinsa sekaisin, niin laukauta kannattaa vetää. Ai jaa, Petri. Joku esiintyy Petri Houluana. Raptorilla oli aikoinaan, niin sillähän oli montakin semmoista hittikappaletta, että se oli aika kova juttu yhteen aikaan, että Petri, mä tarkkailen asiaa ja mä sanon sitten Tuomakselle. Jätä jämän.
Joo, kyllä Raptori oli kova yhteen aikaan, että sillä oli oikein hittikappaleita ja sitten oli vähän aikaa oli kans pinnalla tommonen kuin Nikke T. Se oli kans vähän aikaa pinnalla, että laittaa tuolta toi. Mobiiliverkosta toi henkilökohtainen tukiasema. Noin. Henkilökohtainen tukiasema päälle, niin voidaan katsoa täältä vähän sitten, että mikä se biisi oli. Katsotaan nyt tuosta oikein. Laitetaan oikein hakuun, että Raptori. Debbie Gibson. Taas tuleeko sillä haulla. Joo, tulee Raptori Debbie Gibson. Kun tämä on uusi kappale, tämä Debbie Gibson. Joo. Ja että jos toi joku vanha kappale, niin mutta olisi mielenkiintoista kuulla niitä, että jos ne on ruvennut tekemään jotain uutta musaa, että millaisia ne uudet on, että
Moikka. Ei tarvi laittaa mitään linkkiä, kun ne linkit ei vissiin toimi tässä chatissa, että en mä pysty katsoa tällä lähetyslaitteella katselemaan mitään. Sen mä muistan vaan Raptorilta sen, oi Pepi, haluan sua niin kovasti, miksi ihmeessä isäsi on rovasti? On kaunis. Jos on faijasi, tietää saa. Oli hyvä. Joo, joo. Joo, kyllä niissä Raptorin biiseissä, niin niissä oli kuitenkin semmoinen koukku. Aika usein niissä kertosäkeissä oli semmoinen koukku, että niin kuin justiin täältä. Oi baby, mä rakastan sua niin kovasti. Miksi ihmeessä isäsi on rovasti? Mutta siinä kertosäkeessä on semmoinen niin sanottu koukku. Thank you.
Kyllä sykkii, kyllä sykkii. Aika härski biisi. Aika härski biisi. Kyllä. Älä nyt pistä sieltä. Kunnollas tommonen yksi, joka oli kans pinnalla. Sellainen se mun idea on. Se on. Joo. Viimeinen niitti, varmaan sauma tänä yönä ei todellakaan mennä saunaan. Fiilis on muutenkin kuuma, kostea, hikinen. Tänä yönä toimii kikka joka ikinen. Joo, se riitti sitä osastoa kyllä, että Nikketeen osastoa, se riitti kyllä sitä, että kyllä Petrillä on parhaat kyllä suomi-rappi jutut, että sitä ei tota noin niin
ihmiset tiedä, että kuinka lahjakas räppäri Petri on englanninkielinen räppäri. Että mä voisin laittaakin muuten tuota. Voisin laittaa tuota noin niin Petrin tämmöisen englanninkielisen rappibiisin täältä. Ei ole todellakaan surkea, vaan erittäin, erittäin hyvä. Niin, teppä kahvi.
en laita, kun mä haluan itse kuunnella tuon, minkä se on tehnyt Chikin kanssa. Niin. No mutta siinä tota noin niin tämmöstä materiaalia, mikä on monet tuntee taiteilijan nimellä Petri Nygård, niin tässä on niin tässä oli tämmöstä englanninkielistä tavaraa häneltä, että erittäin hyvää. Ja siinä oli myös tämmöinen tunnettu räppäri kuin Cheek, oli tämä, joka suomeksi räppäsi siinä. Niin. Ei ole häävalssia, ei ole vielä valittu, että
No se on hyvä, että uusi sävel on löytynyt. Sehän on totta kai hyvä. Osaan totta kai. Kyllä suvivalssi on ihan tuttua kamaa. Suvi tuuli kun oksissa soittaa, linnut ilmoille laulunsa suo. Enkä laulakaan. Sen. Miksi? Sen takia, kun täällä ei saa laulaa tähän aikaan vuorokaudella. Paljon kello. En tiedä. Eikö se vielä yhtä toistaa? No ei kai. Eikö nyt mennä sen sinne? Jäikö se sinne? Jäi sinne. Niin, se jäi sinne. Vau. Niinhän sitä on, paljon on aihetta lauluun, kyllä. No ilta on mennyt ihan mukavasti. Ilta on mennyt ihan mukavasti, koska tässä on näitä iloisia uutisiakin, niin kyllä tämä ihan mukavasti on mennyt.
En mä ajatellut ruveta käymään päivätansseissa, että en ole semmoista vielä ajatellut. Että mutta mä voisin kyllä hyvin mennä sinne eläkeläisten päivätansseihin, niin mä voisin mennä sinne kyllä laulaa, mutta en mä ole ajatellut käydä siellä pyörähtelemässä, että artistiksi voisin mennä kyllä eläkeläisten päivätansseihin ehdottomasti, mutta neljäkymmentä kuusi vuotta on ikää. Joo. Niin, joku semmoinen se voisi olla sen yhtyeen nimikin, että kyllä. Kyllä on eläkkeellä. Niin semmoista se on. Hep. Ja että vielä ei ole eläkettä, kun pää toimii.
mutta siinäkin on semmoinen juttu, että ne jotka on päätoimisia eläkeläisiä, niin ne on noita invaliideja. Että ne on päätoimisia eläkeläisiä. Ei vielä, kun se on vasta huomisen hommia se. Että sekin tässä on mielenkiintoinen juttu, että esimerkiksi niin invaliideja ei saa haukkua siitä eläkeläisyydestään, että invaliideja ei saa haukkua, koska he on eläkeläisiä, mutta tämmöisiä niin sanotusti normaaleja, niin saa haukkua, että jos on eläkeläinen, niin, mutta minkä takia työttömiä ei saa haukkua? Että mikä siinä on se juttu, että minkä takia työttömiä ei saa haukkua, kun eläkeläisiä saa haukkua. Niin minkä takia työttömiä ei saa haukkua, jos eläkeläisiä saa haukkua? Mehut on loppu. Niin on.
edelleenkin kiinnostaa kovasti se, että minkä takia eläkeläisiä saa haukkua, mutta työttömiä ei saa haukkua. Noin, Enni. Niinhän se on, joo. Mitä sä tulet? No kiva. Ei se ihan niinkään mene. Ei se ihan niinkään mene kyllä.
siellä ilmeisesti tällä keskustelukanavalla löytyy asiantuntijoita, niin kertokaa nyt sitten, että paljon on työttömyyspäiväraha kuukaudessa. Pitääkö tuollaisista nyt puhua? Eikö ole jotain mielenkiintoista vai? Jotain mukavampaa. Jotain mukavampaa, kyllä, kyllä. Kun mä oon saanut vastauksen tuohon kysymykseen. Se vähän alle 500 minuuttia. Varmaan kultasormus, se olisi ainakin tarkoitus, jos rahat riittää. Punaiset posket syksy yö, siniset silmät kaiken lyö. Huulillani kesän muistot. Joo, joo. Niin, mutta jos taimaalainen tulee Suomeen, niin eihän se 500 euroa vielä mitään, kun siinä pitää asuntokin olla. Missä majailla? Jonkun näköinen luukkuhan siinä tarvii olla, että... Niin. Kyllä, kyllä. Pystyin. €150.
Keltainen patja. Ihan riittävän pehmeä. Taimaassa mä nukun lattialla Taimaassa. Tai sen olkipatjan päällä, että siinä ei ole mitään patjaa edes, että tuolla oli sentään patja. Jaa, Rajongissa on plus 17. En ole semmoista mitään kuullut. Miettikääs nyt itse, että jos se meikäläisellä se rivarikämppä on Taimaassa justiinsa semmoinen, mitä mä tarvin. Ei siellä ole yhtään sen enempää eikä vähempää, mitä mä tarvin. Että se riittää ihan hyvin mulle. Ootko Petri Hourula, ootko itse työtön, kun tommosia kirjoitat? Kyllä mä tuosta kommentista osaan vetää omat johtopäätökseni, että
Missä sä teet kiusata? No en mä sitä kiusaakaan. Mutta kyllä mäkin, kun mä oon eläkeläinen, niin jos mulle vittuillaan, että mä oon eläkeläinen, niin kyllä mäkin vittuilen siinä kohtaa siitä, että jos joku on työtön. En mä oo pahan tuulinen tuomaan. En ookaan. Että jos mulle vittuillaan siitä, että mä oon eläkeläinen, niin kyllä mäkin vittuilen siitä, jos joku on työtön. Mitä on pahan tuntia? Niin. Ilonpäivähän tää on. Tää. No niin. No näyttele sitä. Ei se anna mitään oikeutta vittuilla työttömälle, mutta sitä mä kysyin justiinsa, että minkä takia eläkeläiselle saa vittuilla, mutta työttömälle ei. Vaihtakaa puheenaihe. Se ei ole kiva puheenaihe. Nyt se on iloista meininkiä vähän. Kyllä se pitäisi olla vähän iloisempaa se meininki kyllä. Niin. Ei siinä ole mitään sen ihmeellisempää. Laulu vähän jotain. Henka laulu.
Ja että Biden saapuu Valkoiseen taloon justiinsa. Että... Kun mä sinut kohtasin, oli ilta ihanin, linnut lauloi ja kimmelsi taivaan kuu. Sinä sanoit, menkäämme maalle meidän landelle, mietin nyt juttu, tää onnistuu. Perille kun saavut. Kukat kukki tuoksui niin, meren vahto vaan, en mä muista enää. Oliko ihanaa? Jätä kunnon jämät sitten. Kun mä lauloin paratiisi, niin pitää jättää kunnon jämät. Ja kun olisi pitänyt tulla kokonaan. Ei. Siitä tulee kunnon jämät. Mutta kun ei, ei muista kokonaan. No katsotaan nyt. Niin ja siinä kun se on tubefani, niin ainoastaan yksi kappale on, mikä kelpaa hänelle ja se on toi Paratiisi. No niin samoja. Mutta toi on paras. Ei, en mä, ei sen takia, ei sen takia. On, mutta siihen kosimiseen ei suostuttu. Joko rupeaa jäämään. Sitä tota noin niinku, kun tota noin niin joku kirjoittaa tuosta sitkeästä hivistä, niin onko siellä kukaan katsonut, että jos on lääkitty hiv, niin tarttuuko se vai ei? Että onko semmoista kukaan koskaan katsonut? Ei ole mun asunto vuokra-asunto. Ei kun asumisoikeusasunto.
se oli siihen aikaan, kun oli aistin joskus 80-luvulla, niin lääkkeet ei ollut läheskään niin kehittyneitä kuin mitä ne on nyt. Ei voi verrata niitä lääkkeitä tämän päivän lääkkeitä. Nimenomaan, että oireettomaksi tekee lääkkeet, hyvä lääkitys, niin tekee oireettomaksi hivin. Ei ole olemassa AIDS-testiä, se on HIV-testi. No, Lexa ja Börje, ettei tässä paljon muutakaan taida tunnu tietävän elämästä. Voi että miten tietämättömiä ihmisiä tämä chatti on täynnä. Mulla on ne hermot teidän kanssa. Mä en sano enää mitään. Sano enemmän. En sano mitään enää. Ihan. Ja että tuli mitta täyteen. Jaa. No heikko hermo kyllä siinä tapauksessa, jos tuli mitta täyteen. Joo, Mustosen Jukan pippelijutut saatais kohottaa tunnelmaa kyllä, että Kikkihiirillä on hyvät jutut kyllä, että jospa saisin nasta hampaani takais. Mitä sä nahurat? Sulle. Jospa saisin nasta hampaani takaisin. Hyvin menee, mutta menköön. Tosiaan, että jospa saisin nasta hampaani takaisin.
Kerropas Natural Water, että mikä on sun käsitys hyvin menosta? Kerropa pikkusen siitä. Että. Äläkä jätä kysymykseen vastaamatta, vaan kerro siitä pikkusen, että mikä se on se sun käsitys siitä hyvin menosta. En mä ole menossa naimisiin. Ei mulla ole naimisiin menossa. Mutta kuulostaa mun mielestä vähän tylsältä elämältä. Mä oon elänyt tollaista elämää aika pitkäänkin ja mun mielestä oli tosi tylsää. Jos mä luen sen tuosta, niin se kuulostaa niinku tosi boring. Täältä se on boring. Boring. Jaa. Ihme, että asumispäivystys Hervanta lääkäri niin on noin pahalla päällä tänään. Virkkaukko, se on totta, tylsyys on kaukana. Meidän mukava nousu, eli se on aika hauska. Olotila. Kyllä me välillä harrastetaan liikuntaakin. Tässä ihan kotonakin harrastetaan liikuntaa. Niin. Joo, mutta eikö näissä lähetyksissä voisi olla jotain positiivisempaa kirjoitettavaa kuin pelkästään meikäläiselle vittuilu? Että eikö näissä mitään positiivisempaa juttua voisi olla? Että onko se vittuilu niin kuin se pääasia, mitä näissä lähetyksissä tarvii kirjoittaa? No ei se nyt lähes 24/7 ole päällä täällä. No hei jo.
Lopetetaanko lähetys? Ei vielä. Ei vielä lopeteta. Ei ole kivaa enää. Kyllä tämä nyt jotenkin on kivaa vielä. Ei mutta... tässä ole mitään kivaa. Jaa. No sieltähän alkaa piippaus kuulumaan. Että... No se oli merkki, että nyt pitää lopettaa. Se tarkoittaa toi piippaus sitä, että tarvii lopettaa lähetys, eli semmonen lähetys tälle illalle ja jatkuu sitten huomenissa jatkuu, että moikka.